Italian huippujoukkueen Maceratan. Täpötäysi Rovaniemen liikuntakeskus sai jännätä perunan peliä aina ottelun viimeiseen erään saakka. Macerata oli voittanut ennen Rovaniemen matkaansa alkulämmittelyksi Italian Cup-mestaruuden ja uskalsi jättää kotiin Brasilian vuoden parhaaksi urheilijaksi viime vuonna valitun Naiber Petakorski. Koko vieraiden joukkue vilisi maailman tähtiä. Kirkkaitina helminä olympiavoittajat Jugoslaavi numero 14 Ivan Milkovic sekä Marko Krakki numero 8, joka oli voittanut lentopallossa tätä päivää ennen käytännössä kaiken muun paitsi perunan poikki. Harmaa-asuinen Terpo oli päättänyt tehdä Italiaa noin Latinalaisen kiinnostuksesta. Ensimmäisen erän alusta Terpo oli parhaimmillaan 6 pisteen karkumatkalla ja voitti erään 25-20. Turmos jatkui myös toisessa erässä. Se myös Terpolle nyt eränumerot olivat 25-22. Kolmannessa erässä Macerata heräsi ihan maailman parhaan lentopallojoukkueen ylpeydellä Reiselitse, mutta kuitenkin vasta jatkopallojen jälkeen 26-24. Myös neljännen erään pokkasivat vieraat niukasti 3 pisteen eroon. Ratkaisu siirtyy siis jatkoerään. Terpo oli päättänyt, että Marko Krakille jäisi vielä haastetta lentopallouralleen sekä 2 viikon päästä pelattavaan toiseen osaotteluun. Kurmoksessa pelannut Terpo voitti 2000 katsojan iloksi viimeisen erän 15-12, koko ottelun komeasti siis 3-2.